Joo, ei se eteen, mitä me nyt tehdään? Jatkoa vai jatkoa? Mä teen ainakin näin. Okei, hyvä. Sitten seuraava joku mikillinen. Meitsi voi tulla. Dölpi oli eka. Mä voin vaikka tulla tohon. Myytä tulee sieltä tähän näin. Mitä vittu? Joo, okei. Elikkä sä meet keittiöön, sä otat leivän jääkaapista, semmosen pyöreän tumman reissumiehen oisko ollu. Onko se tummempi vai sellainen vaalean? Tummempi. Joo. Okei, hyvä. Mitä paaskaa näin? Joo, mitä? Laitatko se leivänpahti? Ei leivänpahtimeen. Siäks kun vaalealeivässä on niinku, se on semmoista liian mössöä. Se on tumma leipä. Sä laitat siihen, en nyt sano missä järjestyksessä, mut ei voita. Koska se on vähän rasvaa. Ihan vitun paskaa, ammutaanko se vaan suoraan vetä? Täällä oli pizzaa, vittu ja pettärmakkaa, ja ruisleipä ilman voita. Ilman voita, niinku mitä helvettiä. No ei läpäältä meistä syö ruisleipää kanssa, mut mä tykkään enemmän niistä Vaasan ohuista jutuista. Ja mäkin syön kyllä niinku leissumies, mut niinku ilman voita. Vesku on seuraava osallistuja. Joo, Vesku, moro. Tosiaan, meikä ilta koostuu silleen päivällä tehdyistä hommista, eli päivällä hakataan vähän puita tolle ja sitten laitetaan valmettikuulle roikkaa, että pääsee illalla käymään kaupassa. Nyt sä oot väärässä ohjelmasääjä. Tää ei ollut mikään huvila ja huusi, vaan tää oli pelikentän kotikokki. Joo, tää oli illan setit ohjelma. Käydään sieltä illan setit hakee Prismasta semmonen grandioso salamipizza ja vitusti juustorastetta. Okei, mä tykkään tästä. Sit kato, jos ikä on, niin käy hakee samalla siitä alkosta semmosen jääkermaisteri siihen kylkeen. Meillä ei oo ikää alkoholia. Tuleeko senkaan mitään muuta? Siis mennään kotiin ja sit sitä vähän pizza laitetaan uuniin. Tai tietenkin ekana pitää laittaa vitusti sitä juustoa onko siihen se uuni 200? 225. CT arvostelee uuni 200. Mikä on teidän uuni oli arvosana? 225. 225 kyllä pitää olla. Joo, mä tykkään ite 220. Sit kun se perkele hyvä salamipizza on pistetty tonne suun pohjalle ja niin sitten voidaan miettiä, kato tommosia vähän jälkiruokaa, niin otetaan jääkaapista tommoista kurkkuu ja sitten vähän tomaattia ja sitten laitetaan niitä semmoseen dippiin. Joo, jatkoa. Sitten dippaillaan niitä sinne semmoseen vaikka sour cream kastikkeeseen ja sitten vähän nautitaan sinne katsotaan elokuvaa. Siis tää on ihan tommoista niinku fitnessruokaa. Niin, fiilistely. Elikkä siis ostat pizzaa, niin sit sä oot huono omatunnon ja otat vähän fitnessiä päälle, niin tulee hyvä. Sit se jääkermaa kun menit teet se mäkki ja sit ottaa laitti kokikseen, vittu, niin tulee hyvä omatunto. Toi menee jatkoon. Vesku jatkoon. Ei jatkoon. Ei, kun jatkoon. Ai. Minä oon se kondoma lämmissä, sinä oot joku halpisuolaa. Mun ääntä ei lasketa, meitsi on juontajana. Elikkä se ei äänestää. Mulla on 2 cent, koska mä oon kondoma. Mutta kun siinä on jotain tomaatteja. Älä siis tomaatti hampurilaisessa 0/5, vaikka ei nyt puhuttukaan siitä, mutta oli pakko sanoa vaan. Porkkana. Siis tomaatti kaikessa muodossa paitsi, ne kivitomaatit on vitu hyviä. Tai ne luumutomaatit, mitä ne voi napsia, tiedättekö? Tuutko sä nettiin puhumaan jostain tällaisesta? Tiedätkö semmosia kurkkusiivuja? Sit sä ostat semmosen kermaviilen ja laitat sinne jonkun chipsidipi ja sitten dippaat niitä kurkkusiivuja siellä dipissä. Saatana, että on hyvä. Siis tossahan pitää niinku... Toi on aika hyvä, mutta tossa kestää aika kauan valmistella, tiedätkö? Niin ja sit niinku sipsidippi ja se on joku päiväilta setti, mut en mä tiedä koneella ja illan seteiksi. Kun se valmetti pitää olla lämpimässä tosiaan 3 tuntia ennen kuin valmetti liittyy tähän kokkailuun. Niin sä otat niinku jotain viinistä kauppaan. Meitä lämmittää ne valmetin siinä mikä se on? Pitää lämmittää tietenkin, että se lähtee käyntiin, että pääsee sinne kauppaan hakeen ne illasetit. Ei meillä on muuten 3 minuuttia aikaa, kun on vielä 6 esiintyjää. Niin, vähän puuhommia hakata vaan halkoja. Viedä naapurille. Ei me jatkoon. Onko konaa? Ei me jatkoon. Konaa onko? Ei. Eikö? Ei, no harmi. Et ois sanonut sitä tomaattia. Mä tuun. Oliko se tomaatti? No niin, onks me, kenetäänkö me saadaan vielä yksi osallistuja tähän? Meikä? Minä voisin olla myös jossain vaiheessa. Onks meidän mikillisiä täällä? Mä oon mikillinen. Sarvinen tulee sieltä tai joku. Kuka?
Sampi. Eikö se Onks tää on Sarvinen on YPS, joku pelaaja? Ai, tuunko mä? Sampi on tossa, Sampi on tossa. Sampi, tuu sä. Joo, mä oon tässä. Oi No niin, hiivat. mikä on sun illan setit? No, katsotaan nyt silleen, että Nopeasti. nyt kun ollaan mummolassa, niin täällä on ihan hullut. Täällä on niinku nukettia, ai että Siis kananukettia. pitää semmoset pakastekylmät nuket, mitkä maksaa euron paketti vai? No ei, no kyllä nyt. Seuraava. Tää oli hyvä. Mulla on nopeet. No niin, Rosforin. Eka, Rosforin. Maleka. kumpi tästä on eka? Rosforinne. Mä kyllä katsoin Hepoa syvästi silmiin, Oi mutta hiivatti. Hepo, no niin.